Otetaan se kohta, kun näin niin tapaa ja rakastuu. Niin menen Terppana tähän. Terppana. Täältä. Ja sitten tässä keskellä, kun me kohdataan siinä sitten, niin siinä etsit itsestäsi niinku sen rakkauden tunteen, että katsot mua niinku todella rakastuneesti. Älä vielä kato. Sitten tossa vasta. Näin. Sitten voit osia. Ja me ajattelimme, että me ei vielä kiirehditä naimisiin. Niin nyt te olette meidän ystävät ja te olette järjestäneet meille yllätyshäät. Halla, sä voit olla vaikka bestmani. Otat väliveden sitten, polttareista tullut suoraan. Niin me tullaan kohta tuolla Terppanan kanssa täältä terveen takaa. Ja meillä on kädet näin silmillä, että me ei nähdä. Ja sitten kävellään tähän. Ja tässä, kun avataan silmät, niin huudatte, että surprise! Halla voi huutaa myös yllätys. Ja sitten laulatte meille jonkun laulun, tavallaan happy birthday, hän ei yhtään sovi. Häihin laulasitte meille yhteislauluna sitten nimiettömän hääbiisin, oikein bilebiisin, nimittäin The Final Countdownin. Eikö se ole ihana biisi, Terppana? Ja sanathan menee Treenataan vielä sävelen kanssa, että Kallekin tajuu, että mikä biisi. Tididi-di. Tididi-di-di. Tididi. No just se biisi, niin me tullaan tänne. Sitten laitat käsi sun silmille. Ja sitten otat musta kiinni tosta kädestä. Ihan painit siitä kädestä. Ihanasti sä tottelet, että voimme vielä olla naimissa. Katsos, kun tää morsian tanssii sille.